No niin, täällä ollaan Jyväskylän Fight Clubilla ja kello on tosiaan 6:50 ja täällä aamun virkut pojat painimassa. Katsotaanpas tuo seuraavapas niiden painia vähän. Siinä on Misaeli näyttää olevan ja Seppo. Seppo näyttäisi olevan tuolla alla. Kyllä, siinä jonkunlaista päälukkoa Misaeli hakee sieltä. Seppo on tullut Saarijärveltä asti tänne painimaan ja Misael tietenkin Etelä-Amerikasta. No nyt siellä pääsi tuonne Guardiin kippaamaan. Mitä aiot Seppo yrittää seuraavana siinä? Katsotaan, jos lähtee vaikka nurin tosta. Joo, nurin meinaa ukon pylläyttää sieltä. Ja onko Misael nyt omasta mielestä voitolla vai häviöllä? No, sanotaan kyllä tässä aika heikoin nokko ja Joo, kyllä. Entäs henkinen puoli? Onko henkinen yliote hanskassa vai? No. Henkisesti vahva olo. Henkisesti niin vahva. Hyvä. Nyt sieltä vähän yrittää jotain swipin tynkeä Seppo. Seppo toimii yksityisyrittäjänä rakennusalalla ja voi sanoa, että nehän on kyllä sitkeitä porukkaa, että niitä ei helposti tapeta Suomessa, vaikka yritetään kovasti. Nyt pääsi Misaeli tonne pääosastolle. Seppo on perse pitkällä niin kuin työläiset joutuu yhden päivänä. Kyllä. Hyvin mielenkiintoinen tilanne tässä. No, jäädään seuraamaan, että miten tässä käy ja päivä on vielä nuori, että näkemiin ja kuulemiin.